Esko tässä, moi. Meidän Etelä-Suomen alueellisessa pyöräilykapissa oli viime tiistaina vuorossa Espoon Luukin maantiekisa. Luukissa on kiinnostava baana, 15 kilometrin kierros, joka kyllä erottelee kuskea. Tässä iltakisassa kaikki lähti samaan aikaan matkaan, ja matkana oli yhdestä kolmeen kierrosta luokasta riippuen. Mä ajoin kategoria kolmosessa, ja siinä oli kaksi kierrosta. Tässä rauhallisessa alun saattoajossa me pakkaudutaan aika pian tiiviiksi ja leveäksi nipuksi. Ja aika turhaan, sillä kisamaahan pääsee vasta sitten, kun vapaa vauhti alkaa. Tämän suoran päässä oli pysäytettynä vastaan tuleva auto, joka aiheutti kapeikon. Kun meidän porukka oli tien leveydeltä ja ehkä joku lisäksi reagoi vähän myöhässä, niin suppilo kävi liian ahtaaksi ja äkkijarrutuksia tarvittiin. Ja valitettavasti tässä meni kaverilta solisluu. No, matka kuitenkin jatkuu ja pian se vapaa vauhti koitti. Kun sitten tuli eteen mäkeä ja olisi pitänyt kiristää pysyäkseen porukassa, niin en mä vaan pysynyt. Kaiken lisäksi mä olin sunnuntaina kolaroinut eteen kääntyvän auton kanssa ja varsinkin tuossa yläkropassa on sen verran kipuja, ettei esimerkiksi putkilta jo onnistunut. Olisihan ne varmasti menneet muutenkin, mutta nyt jäi yrittämättä edes roikkua mukana. Alun perin oli haaveissa, että mä kirkastasin kategoria kolmosen viime vuoden hopean. No, sunnuntain kolarin jäljiltä mä mietinkin, että ihan hyvä, jos adrenaliini auttaa edes ajamaan tämän kisan loppuun saakka. No siinäpä sitten oma vauhti muuttui pikkuhiljaa hitaammaksi lenkkivauhdiksi ja tuossa ekan kierroksen puolivälin jälkeen mä jo päätin, että heitä leikin kesken ekan kierroksen jälkeen. Mä luulin, että mä oon yksin ja viimeisenä tässä vaiheessa. Mutta takaa tuli kuitenkin Anatoli ja muutama muu. Ja se on sitten vaan niin eri asia polkea kisaa muiden kanssa. Vaikka olisi kuinka pieni ryhmä ja vaikka ei enää kärkisijoista tappelisi. Fiilis kyllä nousi kivasti sitten, kun ei tarvinnut yrittää pysytellä pääjoukoissa isoilla tehoilla, vaan saattoi ajaa semmoista 95%, jonka kroppa kesti. Ja niinpä sitten siinä jutellessa päätin polkea mukana sen toisenkin kierroksen. Kun tässä nyt näkyy toi hevostila, niin tuli mieleen toinenkin turvallisuuteen liittyvä asia. Lähiseudun asukkaita ja työpaikkoja pitää tiedottaa kyllä kisoista. Nyt oli useita ratsukkoja tuossa tiellä vastassa ja välillä, niin kuin tässä, niin menossa myös tien poikki. Ja joillekin oli tullut ihan läheltä piti tilanteita. Eihän nämä tallit välttämättä niihin tiedotteisiin reagoi ja jaa infoa eteenpäin asiakkaille, mutta siitä huolimatta. No, siinä huomattiin sitten, että meidän porukka ei ole sentään hännän huippu. Välillä me saatiin uusia selkiä kiinni ja välillä taas meihin liittyi takaa uutta porukkaa, niin että parhaimmillaan meitä oli jopa 8 hengen joukko. Nyt ollaan jo jälkimmäisen kierroksen loppuvaiheessa. Me käännetään pian Velskolan tieltä Vihdintielle ja siitä sitten kohti Luukkia. Kuvassa keskellä mua PSA CCH M16 luokan lupaus Kusma. Nyt mä laitan tähän yhden videoklipin, jossa on myös Garminin tallentamaa dataa. Oli hienoa nähdä, kuinka Kusma ajoi rohkeasti ja yritteliästi. Tässä me nyt tullaan Vihdintin tiukan kaksiosaisen mäen juurelle. Ja tästä alkaa nousu ihan pian. Katsotaan hetki. Tästä se mäki alkaa. Ja hienosti niin Kusma pyrkii käyttämään omia vahvuuksiaan kevyenä kuskina ja irtoaa porukasta. Ja yksi toinenkin hypynnuori irtautui pian ja säntäs Kusman perään. Ja sitten me väsyneet ja isompikokoiset dieselit, niin me pidettiin tasasta tahtia. Ja Kusma saikin tehtyä hyvän eron. Ja mä vedin tätä jälkiporukkaa ja koitin arvioida tasaisen tehon, jolla saavuttaa nämä molemmat karkulaiset viimeistään siinä Luukintien risteyksessä.
josta alkaa loppukirivaiheet. Ja tässä se risteys onkin, hypyn kaveri saavutettu. Chapeau molemmille nuorille. Joskin mä tyytyväisenä kiinnitin huomiota onnistuneeseen kärjen tavoittamiseen, niin Anatolin näytti nykäisevän tuolta toiselta puolta loppukiriin. Viimeinen risteys piti sitten ottaa hiukan varovasti hiekan takia, mutta kuitenkin loppusuoran alkupuolikkaan 900-950 wattia riitti loppukirikaverin ohittamiseen. Kannatti tosiaan ajaa tämä toinenkin kierros ja lopulta tuli oikein mukava kisaamisen fiilis, vaikka kroppaa kyllä särkisti seuraavana yönä ihan. Terveiset Antille ja Antin solisluulle ja pikasta paranemista. Yritetään me kaikki kuskit ajaa fiksusti, ennakoivasti ja ennakoitavasti.